Niin. Tuossa. Sitten on suoraan tuosta kello 12 siellä takana, tukkien takana. Tippu! No, eteenpäin. Eteenpäin. Tukkien takana. Tulee pojat. Nyt se on mentävä. Siitä suoraan 12. Suoraan 12. Tien toisella puolella, oikealle puolelle tietä on. Jop. Niin on. Tästä Julli. Tästä näet, kato, tää päätät tuohon mihin minä ammun. Tuonne. Niin se on siinä puskassa. Hyvä, sinne justiin. Mitäs nää heput, jotka kävelee tässä? Ammu se! Tippu! Tänne vaan! Joo! Nyt painetaan päälle sitten. Tule vaan tänne parempaa suojaa. Tai ainakin henkinen suoja, jos ei mitään muuta. Henkinen syö niin. Onko tuo tippunut vai pelissä? Se on punainen. Joo. Puolelta punainen. Mutta onko suoraan tosta tuolla? Onko siellä? Janaatunen putos. Ei putos. Se pitää käydä nostamaan. Niin mistähän se ampuu? Tietysti yhtä. Mä käyn pelastas. Suojatke. Tuolla on, tuolla on. Tähänkö? Muutama kusinen kuula tuli just siitä välistä. Niin. Ei ollut ne kaverit mitä ammuttiin. Kunnon kipsi. Jes, nyt mä kostaan sitä jos mä näen sen. Aika hyvä. No kiitos. Se on loistava. Koko mitalla. Niin. Silleen vähän matalana kuin Vittu hiekkaa piilossa. Palaa. Saatana kun onnistuu dippaamaan sen tuon. Se oli enemmän tässä oikealla jossa. Se on enemmän tässä kiveessä. Joo. Sitä yksi putosi jo. Yksi putos. Olisiko se minun murhai? Se voi olla. Mikä se lähinnä tuolla ampuvat jonnekin? Ei sitä tie oikealla puolella on siellä KK tuolla ampuu sarja. Missä ampuu KK-sarja? Hei. Pitää ottaa tuohon laajempaa. Siinä sitä laajan suojaa käyttää hyväksi. Tuossa. Peräänty. Ette sitomaan tuossa. Mä en pysty pelastamaan kuin kerran vissiin. Vai onko Pystyt. se? Eikö niin pysty? Joo. Ei sillä ole mitään väliä. Niin joo. Sinne voi. Sijoittava pitää mennä makkaan. Tää on ainakin vähän piirre. Julli. Kello 2. Kello 2 tuolla puitten takana. Minkä se? Tähän toiseen käteen, mutta onko se No, ei oo väliä. käsi nyt? Ei. Sitähän Vitsikö tää on metritolokku. pitkä kynäläkävuosi. Ja kato jatkuu ja vittu. No niin, tuolla. Joo. Onko sitä vielä? Ai mä luulin, että se on. Ei. Ei muuta kuin menoksi.
suolon, kato suoraan tuosta noitten puomien välissä. Niin. Tyhjä. Julli. Täällä. Kohe. Putos. Kookko putos. Niin kyllä. Lyvä asemi eteenpäin. Tulkaa. Joo. Tule. Niin tulle. Aivan perkeleesti porukkaa asille. Ottakaa asemat. Asemat. Niitä tulee tuolta sivusta. Mä tuen sun sivusta. Asemat vaan. Odotetaan tulee lähelle. Joo, antaa tulla vaan. Muistakaa oikealla tien tasalla. Tien toisella puolella melkein meidän tasossa on nuo. Viholliset. Niin. Joo. Tää tuo poikkitie, niin sen vasemmalla puolella. Joo. Kato perkki, putoo. No aika kaukana vielä. Joo. Joo. Kunnon kalo. Hyi helvetti. Alkohan se sade. Alko. Jääkäri ilma. Tuolla. Niin jo. Se on 100 metriä. Hei. Tien toinen puoli. Odotetaanko nyt tulee tuohon tasalle? 110 metriä. Tuolla. Oispa kivääri. Sillä olisi jotain voisi sohia sinne suunnilleen. Tuolla vetäytyvä vihollinen. Perkele, vesipis. Niin. Vihollinen vetäytyy. Aika lähellä on nuo. Päästäisikö mitenkään tästä enää eteenpäin? Huono etenee kyllä. Niin. Se on niin hemmetin. Päästä jotenkin auttaa vaikka kylkeä sitten toiselle puolelle. Oma vai vihu? Pysykää asti. Päässäkää sitä sitoamassa, taitaa olla aika kaukana. Aika, no 10-15 metriä. Näkkeekö se vihu suolla? Oliko se semmonen... Ei se kuoli, ei pahempaa. No. Päästään kyllä sitomaan, jos olet hyvässä suojassa. Maalatuille aidoille ei jos pahitteeksi vaikka täydennystä. Siinä ei mitään suojaa. Tarkennuspaikasta tämä on tämmönen puomihässäkkä. Paljonko meillä on omia tuolla? En tiedä, me saatiin vissiin se patroni, kato. Joo. Täällä on jonkun ihan ohessa. Joo. Joo. Tiellä ja täällä on pyssy ja pelit. Tässä ollaan pikkusen jumissa nyt. Missä sä näet sen vihollisen? Mä en oo mitään.
Omaton tasan lukkoa tähän kuulla. Eikä siinä vesipysäroitu, kun ei tiedä. Vesi. Kuule, ei ne kyllä kovin kovaa tuu. Ei. Pojat! Odotas montaa se hetken vastaan. Eikö me pidetään tää paikka, se käski radiossa, että me pidetään tää. Joo. Silloin me pidetään. Tuolla on Puukasen takana. Hei Julli, mitenkä tuo mennään, onko tuo niinku hauta tuossa, mikä on tuo puomeilla ajettu? On. Se on semmonen ajoneuvohaut. Joo. Siinä muuten TM paikka. Siinä ois. Okei, minä menen siinä. Tuen. Okei. Loistava! Hei! Puukasa! Jep. Puukasa pitää saada tyhjäksi kyllä. Eikä me saada se pois kurkkaan. Sitten auto. Onko tuolla toisella puolella mitenkä vihollista? Tuolla lajissa. En tiedä, meiltä omat meni just tuosta yli, mutta ne tuossa saivat turpaista tuosta oikealta ehkä ampua. Niin saas. Päästi tuo Nyt se kurkkaa ihan vasemman puolen jätkä ehkä ampumaan. Sitten täällä se näkyy jo päätämä. Aha, tuossa on. Jossain. Pidä sä se Puukasa. Tuosta jostain ampu. Ei ollut kovin kaukana. Hei, liikkuu lajissa. Mitä helvettiä? Tyhjä. Tulee lisää. Tuleeko? Op! Asuma! Oh. Vuoren kuivi. Onko kellään lääkintänauhaa? Lääkintämies! Niin. se on kanto vasemmalta sen tuolla. Lääkintämies! Nyt se ampui sen Puukasen raosta. Niin. Päätä pienemmästä aukosta ei saa ampua. Lohis siihen rakkoon, jos sulla asuu. Lääkintämies! Onko lääkintämiestä siellä hollilla? Sä pystyt käyttämään sen nauhan, mikä sulla on kourassa. Silloin saat vaan niinku, jos se vaan niinku toimii sille. Tavallaan nyt muistaa. Kyllä sen muistaa. Jos näkee tehdä niin yksi antaa suojaa joku juoksee sen Puukasen kylkeen. Niin. Mäkin sitä äsken mietin, että nyt pistit tuolla joku työ. Mut siellä vasemmalla on tuolla, siellä on Hei! tuolla. Pystytkö KK-mies paikkaamaan minut? Ei millään vitsi lähtee respuumaan. Lähti jahtoissa kyllä juostettu. Niin. Etsikö granaatti? KK, pitäis suoda siihen. Ai vittu, minun.
Lääkintämiestä tänne. Minun on jo osunut. Lääkintämies! Kerran jo delassu. Älä vittu ammu. Saatana. Se ampuu tästä vitun raoa. Se ampuu oikealta puolelta. Ampu tuolta alta. Koska ne tuli tälleen maata pitkin. Niin, sillä alalajista. Ei kun lääkintämies kyllä. Joo. Se on puukasan takana. Ja sitten mies ampuu siihen ja juoksee siihen kylkeen. Mä saan pikkusen irti aikaa sinne metsään odottelemaan. Saatiin ekat miinat, että Voisin periaatteessa tehdä sun. Nyt on puukasan takana. Kummalla puolella se on? Se on siinä takana on 2. Mut jos mä juoksen siihen, niin saa mut luultavasti ennemmin. Hei KK-mies. Tule paikkaamaan minut. Ei on nauhoja. Sulla on... Joo. Nyt KK tähän sit juosta. Joo. Silloin me lähdetään. Granaatti tonne. Mitä? Lentääkö granaatti? Lentää. Kyllä lentää todennäköisesti. Jos sulla on vaan kuuloranaatti. Tai sitten yksi juoksee sinne ja makka se on vaan se. KK ampuu suojaa ja sitten niinku juokse heittämään. Joo. Juokse. Sä oot nopea. Heitä sä. Onko se hyvä heittämä? No, hito hyvä Eikö on se heittää. tippu? Niin mä oon tippunut. Ja tuu paikkaa. Sulla on noita nauhoja kädessä niin paljon. Nauhoja. Sulla on nauha. Sä pystyt hiilaamaan. Kun sä vaan muistat itse, että, että sulla on se... Mulla ei oo enää itellä Lentäsköhän tuo tunne. Ei se tästä Ei mut siis sulla on kädessä se nauha. Sä pystyt käyttämään sen. Se sijoittiin minun äsken, niin pystykö minä uudestaan antamaan sen? Joo. Siis koska se on nyt tullut sulle se niinku nauha. Sitten jos sä vaan muistat, että... Voi käydä respaamassa sitä. Täh? Voi käydä Ampuuko respaamassa. tuolta? Ei. Koska sä vaan muistat itse, että niinku... Se on niinku... Joo, on. Joo. Lahja. Vai lentää Niin. tästä? Mä en kyllä saa heitettä, se on niin kevyt. Niin se on niin kevyt. Mitenkään saa. Sitä on niin kyllä. Pitää päästä tuohon lähelle. Harva, tulee oikealta. Mistä tuo loikota? Mutta nuo alkaa kohta ampua takaisin. Mistä nuo papanat tippuu tuohon? Joku ampuu aika kaukaa. Koomisen näköistä, mutta totta. Okei, pitäisikö? Miten mä sivutaan mut asti kyljestä? Tuolta laittaa pitkin juoksit sen. Minä voin juosta, paikkaa minut nyt, niin... Mä paikkasin. Ai, meni hiekkaa silmiin. Kohta tippuu loikkonen. Se on muuten hikkeä silmiin. Joo. Joo, tippunut. Hei. Osu! Oho. Eikä. Vittu. Jos väsi on nyt sinut, voi vittu osua. Tippu kämmenee tuosta kuuluu. Sinun pitää nyt sitten meitä kaikki. Okei, nyt Markku, älä ota osumaan. Vedetään tää vähän Sulla on isommiksi tärkeä. paloiksi. Ei sitä pysty jakamaan. Se vaan pitää niinku nyt muistaa kaikki ja sitten tiedät, kelle se on käynyt se Tässä on muuten 2. Ai on. Siinä on yksi se. Joo. Okei, joo. Kuulaa siitä on niin huurussa, ettei näe mitään. Joo. Markku, sä sidot meitä Hei. yhdellä. No, miten tää nyt menisi järkevimmin? Elikkä jos... Niin. Minä nyt tippu. Minä oon sitonut sinut kerran tuossa. Näetkö nyt ketään? Elikkä minä en pysty sitomaan enää kettä. Elikkä jos minut pystytään, tai niinku minut sidotaan, niin minä pystyn antamaan sen, niinku sen sitten jollekin, joka pystyy sitten sitomaan. Minun on asunut jo. Mä könähin lopullisen. Asunut jo. Älä ammu enää. Osunut jo! Tippunut jo. Ei perkele. Niin se on. Jos käsi pystyssä on, niin silleen varmaan niinku on silleen, että juu ampuu. Mikä tuo on tuo auto? Mikä on tuossa? Oma oli. Oma, hyvä. Ja sä nyt sidot heti perään. No niin. Nyt mä pystyn... Nyt sä muistat, että sä tiput seuraavaksi. Niin. Loistavaa. Yes. Okei. Nyt varmaan tipun kotiin kurttaa.
Mä lähden kierrättämään. Pistikö pääse piiloon? Laittako se pääse piiloon? Säkö meet? Mene. Säkö meet? Mennään vaikka porukalla. Pistikö se pääse piiloon sit? Sieltä tippuu se yksi. Hyvä. Missä on tuolla? Missä ampuu? Onko se suoja? Niin. Pieni kolo tänne suuntaan, se näkee suoraan tähän kohtaan. Aina. Tuolta ei pääse läpi. Ei millään. Perkele, meillä on tuossa puukasalla vihollinen. Ota sinäkin vaan vedät taaksepäin. Mä suojin. Tästä pääse. Ei se tippunut, perkele. Ei onnistunut, ei tippunut. Onko siinä ketään? Mitä? Onko siinä ketään? Meillä on bunkkerissa tuossa haavassa 2. Ja siellä on tuolla puukasassa tuolla vielä joku. Ei, miten voi olla? Minä hypättiin siihen viereen. No siellä on joku junnu, joka ampuu sieltä tuon kasarakojen välistä. Joo, käydä uimassa aina välistä. Joo. Mulla oli vielä käsi yllällä tossa tälleen. Oli osunut, niin se ampui siitä huolimatta. Hyvää täydennyksiä. Meillä on ongelma. Tuossa puukasan takana on yksi semmonen kaveri, jota on yritetty sorvata ranaatilla ja konekiverillä vaikka millä. Joo, se yksi kyrpä, mikä ampui meitä metsään. Joo, ei tipu millään. Sitten sillä on kaveri tuolla. Ampuu noista raoista vähän silleen, että pitää käydä antaa vähän koulua sille. Hei! Oliko tuolla lajissa, kun te olitte tuossa, niin oliko siellä muita? Puukasa tasalla yhdessä tommosessa kuusikossa, niin makasit seitä. Joo. Tuolla on sitten toinen. Tuolla lajissa. Tyhjä. Mulla on ongelma. Mun lipase pyörä. Fuck. En tiedä, onko sä saanut vettä vai mitä. No, ei paljon pyörä. Vähän ampuu, mutta ei ammu koskaan kauan. Hei! Hei sinä! No joo. Pauketta päälle vaan. Se on tuolla toisella puolella on jossain.
Oltiin koko ajan äijä. Joo.